No niin, oikein mukavaa iltaa kaikille. Ja mä tossa justiin kattoin Seymouresta, Seymour, Kurt Russellin tähdittämän elokuvan kuin Pako New Yorkista. IMDb:n 7,2 on saanut IMDb:stä. Se on katseltavissa 30. kesäkuuhun asti 2021. Se on siihen asti katsottavissa. Ja mitä mä nyt sanoisin elokuvasta? Vuodessa 1981, niin kyllä mä sanon 3/5. Olisi ihan katso, kyllä se nyt kattelee sen, kyllä sen elokuvan katselee. Ja tuossa hetki ennen kuin mä alan katsoa leffaa, niin mä ihmettelin, että mikä täällä pörisee, kauhea pörinä kuuluu, ja sitten mä ihmettelin, että mikä se pörinä on, niin se joku ulkona semmoisella lehtipuhaltimella puhalsi. Mä en tiedä, puhaltiko se lehtiä tai jotain hiekkaa vai jotain, se puhalteli tuolla ulkona, kun kauhea pörinä kuuluu. Ja mä ihmettelin, mikä se pörinä on, kun se oikein pörähteli tuolla ulkona sillä vehkeellä. Millä lehtiä puhalletaan ja käydään katsomassa tässä nytte täällä ulkona. Mä rupesin ihmettelemään, täällä kuulosti täällä ja täälläkö vielä, onko täällä vielä tämmönen ääni? No onhan täällä. Täällä sataa. Joo, täällä rupesi tulee vettä. Rupesin kuulostelemaan ja rupesin ihmettelemään, että mikä on ilma nyt täällä. Täällä rupesi sataa vettä. Joo, rupesi vettä sataan täällä nyt ja rupesin sitä kuulostelemaan tuossa justiin hetki sitten. Että joo, hyvää sateista vaan maanantaita vaan kaikille. Ja mä en onneksi lähtenyt, kun mä tuossa pikkusen kävin ulkona, niin silloin jo vähän tuli vettä. Niin sit mä ajattelin, että en mä lähde sateessa ulkoille. Ei, on sade ulkoilu ei ole meikäläistä varten. Vaan silloin kun aurinko paistaa ja on mukava ulkoilla, niin silloin mä ulkoilen. Niin kuin silloin kun oli se hyvä se, kun mä ulkoilin ja kävin grillaamassa, niin semmoista ilmaa mä ajattelin just. Silloin on mukava käydä. Ei tällaista, että sataa vettä ja heikkoja hirvittää. Ei sadesäätä, kun en mä voi silloin ottaa kameroita mukaan sateella kuin GoPro. En mä voi tämmöisessä säässä ottaa näitä kameroita messiin tuonne sateeseen. Silloin kun sataa, niin en mä voi käyttää sateessa noita kameroita kun sataa, niin ei silloin, en mä voi silloin käyttää sateessa mitään kameroita sateessa, niin ei tätäkään järkkäriä voi tuonne sateeseen ottaa, kun ei tässä ole IP-luokitusta, sitä sade IP-luokitusta, vesitiiveyttä ole ollenkaan luokitettu tähän vehkeen. Semmoinen ainoa, mikä on luokiteltu, niin on GoPro. Ja eihän sen akku kestä mitään, kun mä viimeksi kuvasin siellä grillauspaikalla, niin meinasi akku loppua siitäkin. Kun mä katsoin, niin kyllä se aika nopeasti se akku meni, vaikka mä siellä kuvasin jonkun verran, niin se akku meni aika nopeasti tyhjäksi. Niin se akku meni aika nopeasti. Se akku meni siitä 100%, se akku lähti hiipuun aika nopeasti. En tiedä mikä siinä akussa on, että onko se akku nyt kuolleen tullut vai onko se akku alkanut niin kuin loppumaan. Onko siitä mennyt tunnit täyteen vai mikä siinä akussa on, kun ei se meinaa kestää ulkoilua se akku, vaikka se pitäisi kestää. Niin se ei vaan kestä. Mä oon huomannut sen, että se ei kestä. Se GoPro 8 akku ei kestä. Ei oikein kestä mitään, jos mä ulkona kuvaan, niin ei kestä akku, se loppuu, se loppuu aika luikkaasti. Sille mä en vaan voi mitään. Joo, ja sitten kun mä ajattelin, että mulla ei ole muutakaan, mitähän mä tänään touhuilisin, niin sitten toi on pysynyt tossa. Sen jälkeen, kun mä laitoin sen oikealla tarralla, se olisi pitänyt heti laittaa tuollaisella tietyllä tarralla, niin se ei ole sen jälkeen kertaakaan tästä pudonnut. Ei kertaakaan ole tästä pudonnut sen jälkeen, kun mä sen oikealla tarralla pistin ton tohon kiinni, niin se ei ole pudonnut kertaakaan. Se olisi pitänyt heti laittaa, heti. Niin se olisi ollut siinä. Se ei olisi mennyt täältä, se ei olisi täältä murtunut ollenkaan paskaksi toi, tämä näin. Ei olisi murtunut paskaksi tämä, jos mä olisin laittu sen oikealla tarralla kiinni tohon. Noin, mutta niin, sit kun mä ajattelin, että tossa on yksi kuivumassa, mä ajattelin, että mitä mä teen, niin sit mä laitoin lakanat kuivu, pesin lakanoita, pesäsin kaikki lakanat, mitä meikäläisellä nyt on, niin pesäsin kaikki sitten. Mulla on toi tuolikin tossa sitä varten, että mä oon noussut ton päälle laittaa ne kaikki. Kaikki on täällä sitten, wow, täällä on nyt jonkun verran. Onhan täällä nyt näitä lakanoita, jonkun verran täällä on näitä. Sitten on. Kaikki mä pesasin kaikki mitä meikäläisellä on täällä, niin kaikki on kuivumassa täällä nyt sitten. Ja sellaista. Ne kuivuu sieltä. Nyt kivastaan tästä pois.
Näin. Otetaan tuoli messiin ja mennään tästä sitten pois, niin viedään. Hitto, kun ei tuu toi tuoli täältä. Hitto. Ei meinaa tuoli tulla täältä. Otetaan tuoli pois täältä ja sellaista. Sitten tänään tulee sitten Walking Dead jatkuu taas, niin sitä pitää se taas vaan tasa yitsiä sitten, kun se tulee tossa, niin katsellaan sitten sitä. Katsellaan sitä sitten, kun sekin se tulee tossa sitten. Joo, sitten mä söin tossa kalaa kasviksia ja sitten tästä mätitahanaakin mä laitan, ei tätäkin mä laitoin joukkoon, tätä mä oon syönyt jonkun verran tätä. Ihan hyvän makusta pitkästä aikaa maistaa tota, mutta ja terveellistä. Niin, ja sitten mä, sit mä ajattelin, että mitäs muuta tässä voisi tehdä sitten ajan kuluksi. Tai niin. Miksi tää ei tarkenna? Nyt täytyy katsoa, mikä tässä kuvassa on. Nyt se tarkenti taas. Niin, sitten mä astiat pesasin. Mä samalla sitten... pistin astiat. Nyt se ei tarkenna, nyt se tarkentaa meikänä, siinä on joku viive siinä, niin pistin astiat pesaukseen, pistin tossa sitten hetki sitten kans samalla tulemaan noi astiat. Hyi helekatti. Hitto oli lämmintä. Se vesi ei ollutkaan kylmää. Vesi ei ollutkaan kylmää. Mä ajattelin, että mä juon vähän vettä tässä samalla. Nonni! Otan tuosta lasillisen vettä, niin se pitää ensiksi viruttaa se vesi, että mä saan kylmää vettä, kun se äsken oli niin lämmintä, että Ai, kun on raikasta ja hyvää. Nyt se meni taas aika... Itse meni kylmäksi kyllä. Vesi niin. Sitä justiin, että sitten mä keittelin vähän kahvia tossa ja sellaista ja kattelin elokuvan ja pesasin noihin pyykin pois, kun mä en ole pitkään aikaan lakanapyykkiä en ole pitkään aikaan pesassu, niin sitten mä ajattelin, että mä pesasin lakanapyykit nyt alta pois ja semmoista tälle päivälle sitten, niin saadaan jotain aikaiseksi tälle päivälle, kun toi ilma, kun mä kävin ulkona pikkusen, niin mä jo siinä aavistin siinä, kun mä kävin ulkona, että jotain tätä taivaalta tulee, niinhän se rupesi tuleenkin sitten vettä taivaalta vettä, ettei sinne, ei sinne lähdetä sitten ulkoilemaan, eikä muutenkaan mitään touhuaan uloskaan sitten, että en lähtenyt edes pengalin tiikeriäkään heittää nyt sinne ulos sitten ollenkaan sitäkään sitten. Niin. Sen voi sitten katsoa tällä viikolla joku päivä sitten, kun toivottavasti se huominen olisi semmoinen ulkoilu, vaikka semmoinen, että mä vien sen pengalin tiikerin sinne, niin kun tuli se lappu, missä on kaikki lappu, missä on pengalin tiikeri ja kirjekuori sitä varten, että minä vain vien sen postilaatikkoon ja posti hoitaa loput. Ja pahoitteluni kaikille niille, jos posti on jotenkin munannut. Minä en voi sille mitään, jos posti on munannut sen pengalin tiikeri lähetyksen, kun olen vienyt sen oikeasti, olen tehnyt oman osuuteni siinä, että vien pengalin tiikeri ja tiputan sen postilaatikkoon, suljen kirjekuoren ja laitan sinne kirjekuoreen sen pengalin tiikerin nimmarilla varustettuna ja suljen kirjekuoren ja kiikutan sen postilaatikkoon, ja sit kun se postilaatikko tyhjennetään aina silloin tietyn aikavälein, niin ja en voi sit, se ei ole sitten enää minun vastuullani sen jälkeen, kun mä olen sen laittanut sen kirjekuoresta postilaatikkoon, ja se on mennyt sinne postilaatikkoon, ja posti ottaa sen siitä, niin se ei ole enää minun vastuullani se, sitten että jos posti möhlii sen, että bengalin tiikeri ei tule, niin minä en, se ei ole minun vastuullani enää se asia, että siitä... Se ei kuulu enää minulle se homma, että minä olen sen oman osuuteni tehnyt, että olen kiikuttanut pengalin tiikerin sitten postilaatikkoon ja näin. Niin sitten se ei ole enää, se on sitten postin vastuulla se hoitaa se asianmukaisesti se pengalin tiikeri eteenpäin. Ja ei voi mitään, jos posti ei tuo sitä asianmukaisesti perille, niin sille minä en voi yhtään mitään. Sille, että pengalin tiikerit ei tule asianmukaisesti niin kuin paikalle, jos niissä on jo osoite, niissä lukee osoite, mihin se pitää mennä. Siinä on postileimoja, ne postileimat on laitettu, ne posti niitä, näin.
että kaikki on siinä, sen kaikki on valmiina, mutta posti vaan katsoo kirjeen, aha, tässä on nimi ja tää on asiallisesti kaikki postileimat laitettu, niin sitten se kiikuttaa sen oikeaan osoitteeseen. Mutta jos posti ei tuo sitä, niin sille minä en voi mitään, kun se ei ole minun vastuullani enää siinä vaiheessa, kun minä tiputan sen sinne postilaatikkoon, se on postin vastuulla saattaa se kirje oikeaan osoitteeseen, mikä kirjeessä on kirjoitettu, niin siihen osoitteeseen postin pitää se kuljettaa. Ja jos posti ei sitä kuljeta, niin sille minä en voi yhtään mitään, kun se ei ole enää minun vastuullani siinä vaiheessa. Näin, mutta ei siitä nyt sen enempää, sanoin pahan sen vaan sitten, että ihmettelen, miksei posti ole tuonut kirjeitä eteenpäin. Miksei jännä, että ei posti, kun on saanut kuulla, että ei ole tullut Pengarin tiikeriä, vaikka minä olen vienyt sen postilaatikkoon. Ja minä sen henkilökohtaisesti vien, ja kyllä minä sitä videolla ilmoitan, että olen postilaatikkoon kirjeen tiputtanut, niin kyllä se videolla ilmoitetaan. Näin. Mutta joo, mä katselin elokuvan, tuolla olisi semmoinenkin elokuva, kun jos tiedätte Pokemon-elokuva Pikachuun, niin semmoinenkin löytyy tuolta. Mä ajattelin, että mä olisin katsonut sen ensiksi, sen Pikachuun tai Pokemon-elokuvan, kun mä tiedä Pokemon-elokuvasta yhtään mitään, niin olisin sen kattonut ensiksi, sen Pokemon-elokuvan, mutta mä en sitä sitten kattonutkaan sitä. Sen kyllä voisi Pokemon Detective Pikachu, Pokemon-elokuva Pikachu, niin sen kyllä voisi jossain vaiheessa tuossa katsoa. Sitten se ei ole saanut 6.6 IMDb, se on saanut vain pisteitä tuolla. IMDb-pisteet on saanut. Niin sen voisi kyllä katsoa jossakin vaiheessa sitten sen Pikachu-elokuvan. Voisi sitten jossakin vaiheessa sitten katsastaa. Sen voisi sitten ehkä katsastaa jossakin vaiheessa sen sitten. Niin kuin sitten, mutta nyt sitä ei katsota nyt, vaan jossakin vaiheessa sitten. Noin. Nyt mä kirjaudun tuolta ulos tuolta. Siimoorista ja pistän TV:n tosta päälle ja rupeen kattoon kohta uutisia, että mä katson mitä uutisissa on tarjolla, mitä uutisissa sanotaan. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin meikäläinen kattoo vähän uutisia, että mitä siinä sanotaan uutisissa tästä Suomen tästä tilanteesta. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Oikein mukavaa maanantai-illan jatkoa kaikille. Toivottavasti huomenna päästään heittämään Pengalin tiikeri postiin näihin kuvia tunnelmiin. Pidän lippu korkealla tankolyukkoon ja kannattaa katsella Walking Dead sitä odotellessa.